Me Suonenjoen seudun marjan tuottajat olemme viljelleet mansikkaa jo yli 100 vuoden ajan. Vuoden 1916 paikkeilla Suonenjoen Halolanmäellä opettaja Olavi Leskinen aloitti viljelemään mansikkaa ja levittämään viljelytietoutta naapurustoonkin. Suomen kaupallinen mansikan viljely onkin lähtöisin juuri täältä Suonenjoen seudulta. Alueen mansikkatiloista useimmat ovat perheviljelmiä. Suonenjoen mansikkaa on saatavilla ympäri vuoden tuoreena tai pakasteena. Maineensa ja erityisyytensä perusteella Suonenjoen mansikka sai EU:n nimisuojan suojattu maantieteellinen merkintä vuonna 2023. Nimisuojaus auttaa kuluttajia tunnistamaan mansikan alkuperän ja estää Suonenjoen mansikka nimen väärinkäytöksiä. Suonenjoen mansikan viljelyalue sijaitsee Suonenjoen, Rautalammin, Vesannon, Tervon ja entisen Karttulan kunnan alueella. Meidän Suonenjoen seudun viljelijöiden rakkaudella tuottama Suonenjoen mansikka on tarkoitettu ihan kaikille.